Mun ihan lähtökohta on ollut näissä suunnitteluissa, että lapsille jäisi oikeasti mielikuvat mieleen, että päiväkodissa niin mä yritin käydä kysymässä lapsilta, että mitä jää mieleen, mutta ne oli liian pieniä vielä jotenkin, että ne vastasivat vain juu tai ei. Ja mä ajattelin, että pitäisi haastatella niitä samoja lapsia vaikka 10 vuoden päästä, että mitä niille on oikeasti jäänyt mieleen sieltä, että kun muistaa omasta lapsuudesta, niin jotain ihan hassuja asioita jää mieleen. Muthan revittiin tähän Saunalahden projektiin aivan täysin suoraan pystymetsästä. Suunnittelusta mulla ei ollut mitään käsitystä muuta kuin sen, että mä olin nähnyt, että isäni insinööri piirteli piirustuslaudalla kotona. Et sen tiesin suunnittelusta. Tietystikään suunnittelijalla ei voi olla siitä tehtävästä työstä niin tarkkaa tietoa sitten taas kuin sillä käyttäjällä. Ja se, että jos suunnittelija vaan, hänellä on tietty hirvittävän hieno visio, mutta jos me tiedetään, että se ei toimi, että jos meillä on vaikka lähes 100 lasta päiväkodissa, niin siinä on niin kuin joka ikinen kohta niin kuin mietittävä niin tarkkaan, että se päivän arki toimii. Että siellä on turvallista, siellä lapset pystyy leikkimään ja kokemaan ja tekemään erilaisia asioita. Ja ammattilaiset pystyy tekemään töitä. Mä olen todella tyytyväinen siihen, että Päivi valittiin tähän suunnittelemaan tätä sisustusta, koska meillä on ainakin yhteistyö mennyt niin nappiin kuin vaan voi olla. Välillä ollaan vängätty kyllä siis todella, ja sit Päivi ihmetellyt välillä, että mikä ihmeen pukemispenkki. Ja sitten me ollaan tutustuttu, mikä on pukemispenkki, mitä sillä tehdään. Ja näillä keskusteluilla niin Päivikin on päässyt ihan tähän päiväkotimaailmaan ihan täysin sisälle. Voin sanoa, että tuo päiväkoti on kaikki näiden kiintokalusteineen ja näineen niin äärimmäisen toimiva. Päivi kuunteli ihan hirveästi, me käytiin todella paljon keskusteluja. Päivittäin vahimmassa vaiheessa niin me 10 kertaa varmaan soitettiin toinen toisillemme. Sähköpostit ja kuvat kiersi ja todella mun mielestä tuli hyvää jälkeä. Mä koen olevani tiimityöläinen, eli niin kuin mä jo sanoin, että mä oon ihan mahtavassa niin kuin tiimissä omassa toimistossa, mutta sen lisäksi näissä projekteissa niin tämä ei ole semmoista sooloilua missään nimessä tämmöiset isot rakennusprojektit, eli eri suunnittelijat tekee yhteistyötä toistensa kanssa, ja sitten on käyttäjän edustajat, mitkä edustaa sitten sitä asiakasta, mikä on se tärkein tietysti, ja sitten me tehdään tosi paljon yhteistyötä taiteilijoiden kanssa, ja tämä mahdollistaa tietysti sen, että saa niin kuin tekniikan ja taiteen ja kaikki mahdolliset niin kuin integroitua mahdollisimman hyvin osaksi sitä arkkitehtuuria. Että mä itse koen tärkeänä sen, että se sisustus on niin kuin selvästi osa kokonaisuutta, ettei ole semmoinen niin kuin päälle liimattu somiste siinä. Ja sitten tämä lasten maailma on jotenkin nyt tullut näiden projektien kautta. Päiväkoti on tietysti selvästi loppukäyttäjät on lapsia, mutta sitten on ollut näitä kirjastoja, missä on jotenkin aina toivottu, että lasten ja nuorten osastoon erityisesti kiinnitetään huomiota, että se on tietysti niin kuin lapsille jätetään se muistijälki sinne ja ne on ne tulevaisuuden käyttäjät ja päättäjät sitten mitkä ymmärtää näitä asioita ja tosissaan niin kuin jälkikäteen ehkä vielä arvostaa enemmän sitä ympäristöä, missä ne on lapsena ollut. Mutta aika usein kysytään siitä, että kun on näitä lapsille ympäristöjä, että mistä sä niin kuin keksit tai ideoit tai muuta. Ja mulla ei ole itselläni lapsia, mutta mä oon ajatellut sillä lailla, että kaikki meistä on ollut itse lapsia, niin mä yritän vaan miettiä, että mistä mä olisin itse tykännyt lapsena ja mikä musta olisi ollut hauskaa. Ja sitten tietysti niin kuin suunnittelijan näkökulmasta niin pitää miettiä sitten myös aina se, että osata asettua sen kohderyhmän asemaan sitten myös, oli se lapsi tai aikuinen tai vanhus tai ihan mikä tahansa. Tuossa nyt viimeinen kuva on Saunalahden päiväkodin neuvolasta ja mulle semmoinen niin kuin paras kiitos oli, kun neuvolan ekapäivänä tuli lapset neuvolaan, niin siellä oli
ensimmäiset lapset niin kuin kiljunut, että äiti, mä oon tullut satumaahan. Ja musta se oli jotenkin ihan mahtavaa, kun se ajatus oli just se, että neuvolan aula voisi olla jotain muuta kuin semmoinen mikronurkassa ja muutama metallipenkki kolisemassa siellä keskenänsä, niin se oli kyllä paras palaute, että ajattelin, että tässä nyt on sitten ehkä onnistunut.